Moi, Sope RTTP tai Pipe Prototype. Ja nyt tässä tulee selitysvideo, että miksi mä en ole viime viikolla YouTubettanut ollenkaan ja miksi mä en ensi viikolla tule YouTubettamaan ollenkaan. Tähän on ihan selvä syy ja mä nyt opastan teet sisään kokonaan ihan tähän juttuun, mutta mä yritän kuitenkin pitää tämänkin videon niin kuin nykyään aina kaikki verrat. Mä koitan pitää tämänkin hyvin lyhyenä. Mä en oo puhunut hirveästi mun koulutusalasta oikeastaan YouTubessa ennen, koska mä en oo kokenut sitä oikeastaan tarpeelliseksi, mutta nyt mä koen sen, koska se tulee selittämään teille tai selvittämään teille se, että mitä mä oikeasti teen silloin, kun mä en YouTubella. Mä käyn audiovisuaalista viestintää, mä käyn 3. vuotta nyt, mun pitäisi valmistua kesäkuussa. Siellä audiovisuaaliselta, että miksi sieltä voi valmistua, niin sieltä voi joko valmistua A valokuvaajaksi tai B niin kuin videokuvaajaksi ja videoiden editoijaksi ja sitten valokuvaajat. Totta kai nekin niin kuin osaa sitten käyttää justiin Photoshopia, että ne muokkaa kuvia ja tämän tällaista. Mä oon ite valinnut itselleni loppupeleissä, meidän piti niin kuin ensimmäisen vuoden jälkeen, meidän piti valita, että halutaanko me kuva vai niin kuin valokuvaus vai videopuoleen. Mä valitsin videopuoleen sen takia, että mä oon aina kiinnostanut editoida videoita tosi paljon ja sen sellaista. Audiovisuaalisten päivät on muuten aika lailla rentoja niin kuin muittenkin, että se on 6-7-8 tuntia päivää. Ja tosin meille sitten tulee justiin tällaisia jaksoja, niin kuin, että me ollaan 3 viikkoa aika lailla kiinni koulussa. Mitä tää meinaa, niin on sitä, että meillä on niin kuin, tällaisia konsertteja, mitä meidän pitää kuvata välillä. Silloin kun mä aloitin YouTubettamaan, niin ehkä 2 viikkoa sen jälkeen mulla oli 3 viikon tauko YouTubesta. Ja se oli sen takia, että meillä oli justiin näitä konserttikuvauksia, ne kesti 3 viikkoa. Ja siis ne päivät on sellaisia niin kuin 12-4 tuntiin päivässä ja meillä on viikonloppuisinkaan vapaa-päiviä ollenkaan, vaan me ollaan siis koko ajan koulussa kuvaamassa niitä konsertteja. Ja se, että miksi mulla on ollut niin kiire, varsinkin viime viikolla, että mä en kerran tekemään yhtäkään YouTube-videoa, on sen takia, että mä olen ainut meidän luokalla tällä hetkellä, joka osaa käyttää ohjelmaa nimeltä Adobe After Effects. Ja mitä After Effectsillä voi tehdä, niin sillä voi niinku tehdä semmosia spesiaaliefektivideoita. Sit sillä voi muokata niinku videoihin kaikkia semmosia spesiaaliefektejä justiin. Ja näin poispäin. Mä en jaksa sen enempää siitä kertoa, kattokaa jostain YouTubesta tai Googlesta, jos haluat tietää sitä enemmän. Olen kuitenkin meidän luokalla ainut, joka osaa sitä tällä hetkellä käyttää. Ja mä oon ite opiskellut vapaa-ajalla käyttää sitä. Mä opiskelin käyttämään sitä ennen kuin mä lähdin tonne koulutusalalle. Tuolla piti opettaa lisää tuolla koulutuspuolella siinä käyttöön. Mut meillä opettiin sitä vaan viikko siellä. Ja tietenkään kukaan ei oppinut siinä ajassa mitään, paitsi minä, koska mä olin käyttänyt sitä niin paljon ennenkin. Ja nyt me ollaan sitten tultu tilanteeseen, missä se periaatteessa kostautuu yksin mulle, että meidän koulu opettaa, että ei opettanutkaan sitä meille. Me tarvitaan aina jokaisen konserttiin, me tarvitaan tällaisia spesiaaliefektivideoita taustalle, eli toisin ottaen miten homma toimii on se, että tää niinku asiakas tulee kertomaan niinku mun ohjaajalle sen, että minkälaisen videon ja minkälaisia niinku animaatioita se esimerkiksi haluaa semmoselle taustakankaalle, ja sitten ohjaaja yksinkertaisesti kertoo mulle vaan eteenpäin nämä asiat, ja se sanoo vaan, että tee siitä, tai et keksi jotain. Se on siinä. Ja sitten mun täytyy aina pystyä niinku keksimään niinku ja tekemään kaikki, mitä se asiakas on pyytänyt. Se, että miksi tää kostautuu nytten varsinkin eniten ja miksi mä en oo tehnyt viime viikolla videota, on se, että mulle annettiin kasa töitä, mitä mun piti alkaa tekemään. Ja viime kerralla, kun me kuvattiin näitä, niin meillä oli se etu, että meillä oli 3 silloin, jotka osas käyttää Adobe After Effectsia. Nyt meillä on vaan 1. Eli mun luokalla on 1, joka osaa käyttää After Effectsia kanssa. Ja sit oli 1 harjoittelija. Mutta nyt tällä hetkellä on tilanne se, että se mun luokkalainen, se tekee täysin jotain omia juttuja, se ei liity tähän konserttijuttuihin mitenkään, eli se ei ole auttamassa mua. Ja B, se työharjoittelija, joka osas käyttää Adobe After Effectsia, on lähtenyt pois paikalta. Sen takia, että hänellä loppui työharjoittelu. Siitä on lähtenyt jotenkin ilmeisesti johtopäätös meidän koululla, että no mä selviin niistä töistä varmasti yksin. Eli toisin sanottuna kaikki nämä niinku efektijutut ja kaikki on niinku kaadettu mun harteille tällä hetkellä. Se on syy, että miksi mä en viime viikolla kerennyt tekemään mitään, että mä tein koko ajan niitä spesiaaliefektejä niinku niitä asiakkaita varten, vaan sen takia yksinkertaisesti, että jos mä en tee niitä mun töitä, mitä mun pitäisi saada valmiiksi, niin se meinaa sitä, että siellä konsertissa ei ole sitten niitä taustojakaan. Tää on niinku mun mielestä vähän tyhmää, että nämä kaikki on kaadettu yksin mun iskoille, mut sille asialle vaan ei voi mitään. Että niinku se, mikä tästä tilanteesta tekee vielä kaikkein pahimman, on justiin se, että kun mä olen yksin nyt tässä hommassa, meillä on tosi tiukka aikataulu, tosi lyhyt aika tehdä näitä spesiaaliefektejä. Viime vuonna me kerettiin just ja justiin tekemään 3 ihmisen kanssa, tai niinku 3 kerettiin tekemään kaikki ne spesiaaliefektit ja animaatiovideot, mitä tarvitaan. Ja nytten tilannetta ei paranna yhtään se, että mun pitäisi nyt pystyä yksin siihen, mihin me kerettiin niinku viime kerralla tekemään 3 ihmisen voimin. Elikkä toisin ottuna mä teen yksin 3 ihmisen työt tällä hetkellä, tai ainakin pitäisi pystyä. Se on ajanut mut siihen tilanteeseen nyt sitten, niinku, että kun mun täytyy tehdä niin monen ihmisen työt, että mä en kerkeä tekemään yksinkertaisesti mun ajalla mitään muuta kuin töitä. Ihan sama, että onko vapaa-aikaa vai ei.
Koska vapaa-aikaa mulla on ollut viimeiseen kuukauteen, sanotaan näin. Mä en muista, milloin mä olisin voinut pitää täysin sellaisen vapaa-päivän, että mä olisin voinut tulla koulusta kotiin ja sanoa, että hei, mulla on loppuilta vapaata. Sellaista on ollut mulla yli kuukauteen nyt. Mä oon siis tansioittuna jälleen tässä tilanteessa, että niinku, vaikka meillä on seuraava 3 viikkoa todennäköisesti nyt taas sellaista 12-14 tunnin koulupäivää, porukka nyt niinku justiin luokkalaiset juhlii, pitää vapaata, näkee frendejä, niin mä en kerkeä tähän mitään muuta kuin tehdä töitä ja sitten mennä suoraan tähän 3 viikon putkeen mukaan levänneenä, koska musta niinku luullaan jotenkin, että mä saan mukaan kaiken ajallaan valmiiksi, mä haluaisin mukaan ihan jatkuvalla syötöllä tehdä näitä hommia, ja ilmeisesti luullaan kanssa sitä, että mulla ei minkäänlaista sosiaalista elämää, tai ainakin siltä vähän tuntuu tällä hetkellä. Ensi viikolla mä en siis kerkeä tekemään sen takia videoita ollenkaan, että mä olen oikeasti 12-14 tuntia päivässä koulussa kuvaamassa koko ajan konsertteja. Mä en kerkeä tulla himaan tekemään sen verran mitään muuta kuin nukkumaan. Illalla mä tuun niinku koulusta kotiin ja mä nukun ja aamulla ennen kuin mä oon herännyt, niin mä oon jo taas koulussa tekemässä justiin jotain konsertteihin liittyvää. Ja mä voisin tiivistää koko homma, että miksi mä en viime viikolla ja seuraavalla viikolla tuu kerkeämään tekemään videoita, niin viime viikko meni siinä, että mulla on annettu 3 ihmisen työt mulle yksi hartelle ja luulla, että mä kerkeen tekemään kaiken, mä oon yrittänyt parhaani. Ensi viikko menee sitten taas kaikenlaisia näitä konsertteja kuvatessa ja mä kun mä siis olen 12-14 tuntia koulussa päivässä, niin yksinkertaisesti mulla ei ole mitään vapaa-aikaa. Mä kerkeen vaan nukkumaan, se on takaisin kouluun taas tekee sitä samaa asiaa. Tää video alkaa muuten aika lailla olemaan tässä. Mä halusin tehdä tää erillisen selitysvideon tästä mun tilanteesta nyt sen takia, että niinku mulla on kysellyt kaveritkin jo, kun mä en viikkoon upannut videoita, kun ne on tottunut, että mä uppaan melkein päivittäin, että onko mä lopettanut tubettamisen. Ei todellakaan, en ole, mutta yksinkertaisesti juttu on vaan se, että mulla ei ole nyt vapaa-aikaa tehdä videoita. Siinä oli selitettynä se, että mitä mä tuun tekemään tässä lähiviikolla ja mitä mä tehnyt viime viikolla, eli en ole lopettamassa tubettamista. En todellakaan jatkan heti, kun vain minulla on vapaa-aikaa tarpeeksi tehdä jälleen kerran videoita. Ja siinä se sitten aika lailla olikin. Ei siinä, pitäkää mulle peukkoja pystyssä, toivottakaa mulle onnea. Mulla nytkin on vähän semmonen fiilis, että mulla tulee burnout sen takia, että koska mä en kerkeä pitämään vapaata missään vaiheessa, mun pitäisi olla koko ajan kuin joku saatanan kone tehdä kaikkia juttuja, koko ajan ollut koulussa ja kaikkea, niin voi olla, että todennäköisesti mä tuun droppaamaan ja löydän itteni sairaalasta, mutta oispahan sillä ainakin vapaa-aikaa varmaan tehdä videoitakin jonkun aikaa. Mä oon PRTTP, tai vain prototype, ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!